Tervetuloa ja arkielämä ja asiointi on tänään aiheena ja nämä on nyt tällaisia lämmittelykuvia, mutta jos sä meet kauppaan niin, ja sä meet hedelmätiskille, niin mitä hedelmiä sä yleensä ostat? Ostatko hedelmiä? Kyllä. Mansikoita, mä pidän kirsikasta, ostan vadelmaa ja kaikki, aprikoosi, nektariini. Mikä on semmoinen tavallisin, mitä sä ostat? Omenoita. Mutta usein mun perheeni on ostanut. Joo. Jos usein on ostanut omenoita. Joo. Sä ehkä on hyvä sanoa vaan, että usein mun perhe ostaa omenoita. Ostaa. Joo, toi on vähän ehkä huono väri nyt tässä, kun tää on, ei oikein hyvin näy. Mikähän väri tässä olisi sopiva? Kokeillaanko vihreää? Näkyykö vihreä paremmin? Tiedätkö, mitä nämä tummat marjat tässä on? En tiedä suomeksi, mutta tuttu marja. Mitäs ne on venäjäksi? Jezivika. Okei, no ei ole sitten sama, kun se on niinku, ne on varmaan niinku boisen marjoja suomeksi. Mm. Mäkään en ole nyt ihan varma, noi ei ole niitä kaikista tavallisimpia, mutta tuolla on ehkä sitten, onko noi omenoita. Miten sä syöt tai miten sä laitat omenat? Pesetkö sä, kun esimerkiksi tossa sä näet, että täällä on tollainen tosi kiiltävä kuori. Kuoritko sä omenat vai teetkö sä jotain muuta niille? No, riippuu omenoista. Joskus kuoritan, joskus ei. Joo. No, jos ostamme omenoita syksyllä, en kuorita, koska kuorissa on paljon vitamiineja. No, haluamme uskoa. Joo. Jos se on maan omenoita, eli Suomen omenoita. Joo, eli jos ne on niinku, olisiko ne sitten niinku luomuomenoita tai omassa pihassa. Esimerkiksi mulla on omassa pihassa. No, tässä on nyt tämmöinen ostoskeskus ja tässäkin näkyy aika paljon hedelmiä ja muita tämmöisiä elintarvikkeita. Mitä sä ajattelet, jos sun pitäisi valita, niin menetkö sä mieluummin tällaiseen isoon kauppaan vai ostatko sä lähikaupasta esimerkiksi nyt hedelmiä? No, mieluummin ostan isosta kaupasta. Joo, miksi? Koska voin ostaa kaikki tavaroita yhdessä paikassa. Joo, okei. Siis helpompi ostaa kaiken samasta paikasta. Joo. Joo. Koska joka kerta kun mä menen kaupan, mulla on tosi iso lista, ruokalista ja pitää ostaa tosi paljon tavaroita ja paljon tuotteita. Okei, joo. Meetkö sä autolla? Kyllä. Joo, eli sä ostat, kuinka monen päivän ruoat sä ostat kerralla? No, yksi kerta viikolla. Ehkä. Joo, mä ostan viikon tavarat kerralla. Sä voit sanoa näin, mä ostan viikon tavarat kerralla. Ei toi vieläkään näy kovin hyvin, mutta laitetaan nyt vaikka valkoinen vaihteeksi. Joo. Ja sitten jos sä vaikka unohdat jotakin tai tarvii lisää maitoa tai jotakin, niin käytkö sä sitten lähikaupasta ostamassa? Kyllä. Kotiin lähellä meillä on lähikauppa, pieni kauppa, josta voimme ostaa leipää tai maitoa. Joo. Sama mulla, että, tai itse asiassa mä nykyään en ihan hirveän paljon käy kaupassa. Mä tilaan aika usein kotiin, koska mä en tykkää käydä kaupassa ja sitten nyt vielä niin kuin koronan takia niin vielä vähemmän haluan mennä sinne. Niin. Mutta 1 kerta viikossa tilaan ruokaa ja sitten jos jotakin pientä tarvitsee, niin menen lähikauppaan. Mm. No, mitä sä ajattelet shoppailusta? Oletko sä sellainen kova shoppailija? No, en ole kova shoppailija, mutta pidän shoppailusta, kun perheessä on rahaa. Joo. Miksei, mutta no, ei ole kova halua ostaa jatkuvasti jotain. Joo, okei. Eli mulla ei ole niinku kovaa halua ostaa jotakin lisää. Joo. Mutta se on hauskaa joskus. Onko sulla jotakin sellaisia ajatuksia siitä, että minkälaiset asiat sopii tai mitä niin kuin voi shoppailla ja mitä ei? Jotkut ihmiset puhuu, että on niin kuin heikkouksia. Esimerkiksi mulla on heikkous se, että kun mä näen jotakin teknologiaa, niin mä menen sinne ostamaan, mutta mulla ei ole ongelmia vaatteiden kanssa tai joku sellainen vaikka kosmetiikka tai joku sellainen, en mä sellaisia osta, mutta onko sulla joku sellainen heikkous? No, ei ole. No, mutta jos mulla olisi vaihtoehto, mieluummin mä menen vaateiden kauppaan. Okei, okay. Joo, joo. Mun mieheni pitää joku tekniikan kaupoista. Joo, okei. Okay. Kyllä. Siis joskus mun täytyy mennä hänen kanssaan. Joo, joo. Mä olisin mielelläni siellä mukana, mutta mä pelkään mennä. Mä en koskaan halua mennä teknologiakauppaan juuri siksi, että mä ostan sieltä jotakin, mitä mä en sitten tarvitse. Mites sitten, kun tässä on esimerkiksi, mä nyt en tiedä, missä tämä on tämä kuva, mutta jos sä olet vaikka matkalla jossakin, niin haluatko sä ostaa sieltä jotakin muistoksi kotiin, jotakin tuliaisia, tai jos sä menet matkalle, niin menetkö sä sinne shoppailemaan vai katseletko sä enemmän kulttuuria? No, pidän matkustamisesta ja pidän nähtävyyksien katsomisesta enemmän kuin ostamisesta. Okei, okay, joo. Mutta jolta maalta vein jotain magniitti vain. Okei, okay, joo. Joku muistutustavara. Joo. Eli joka maasta tuon jotakin pientä muistoksi. Joo. Tuotko sä itsellesi vai tuotko sä ystäville? Itsellesi ja sukulaisille. Joo. Itselleni ja sitten tuliaisiksi. Eli tuliaisiksi, kun sä tulet, niin sä annat lahjan ja sen nimi on tuliainen, eli sä tuot tuliaisiksi. Joo, okei. Okay. Nyt vaatekauppoja. Ostatko sä mieluummin laadukkaita ja ehkä kalliita vaatteita vai katsotko sä aina ensin hintaa? Tai mitkä kriteerit sulla on, kun sä ostat jotakin vaatteita? Se riippuu päivästä. Joskus mä voin ostaa jotain Osta tavaroita, jotka ovat alennuksessa. Voinko sanoa? Joo, voit sanoa. Mun pitää katsoa paljon varianteja ja mä haluan valita paras tuote ja usein se on kallis. Kyllä. Mä uskon, että jos tavarat, kun firma, tuttu firma, no, sellainen firma, joka on mulle tuttu. Eli sä tiedät jo kokemuksesta, että siinä se joku tuotemerkki ehkä sopii sulle. Joo, tai, jos mulla oli kokemus, siis mä uskon, että laatu on parempi kuin muilla tavaroilla. Joo, kyllä. Eli joskus, niin kun, joskus se voi sanoa, että tuotemerkki tai tietty kauppa on sellainen, jonka tuotteet sopii sulle hyvin, niin silloin sä luotat siihen ja se voi olla laadukas tuote. Eli hinta, laatu, ne voi olla niitä kriteerejä ja myös sitten se ehkä materiaali. Onko sulla joku suosikki materiaali, mistä sä tykkäät? Jos se on tavallinen paita, se on... Pitää olla koton. Eli puuvilla. Puuvilla, joo. Joo. Ja puuvillahan on sellainen, mikä on niin kuin miellyttävä iholle ja tavallisesti ei ole allergisoiva eikä. Joo. Ja se kestää aika hyvin. Eli ja tiedätkö mikä on pellava? En tiedä. Se on vähän sama kuin puuvilla, mutta se on sellaista niin kuin paksumpaa. Se on aika kallis materiaali, mutta Suomessa puhutaan aina, mä luulen, että myös Venäjällä se sama materiaali, niin se sopii esimerkiksi pöytäliinat tai sitten joku sellainen, se on vähän sellainen parempi materiaali, niin voi olla joku takki pellavaa tai sitten joku vaate pellavaa, niin sitten se on aina tosi kallis, mutta se kestää ehkä ikuisesti. Mäkään en tiedä, mutta mä ajattelen, että se voisi ehkä olla joku taidekauppa tai sitten kirpputori, jompikumpi. No joo, ehkä. Voi olla taide tai sitten, en tiedä kumpi se voisi olla, mutta kun tuossa koronatilanne alkoi, niin puhuttiin, että erityisesti Suomessa varmaan muuallakin hamstrattiin vessapaperia. Mm-hmm. Onko verbi hamstrata sulle tuttu? Ei tuttu, mutta minä ymmärrän, mitä se tarkoittaa. Joo. No sä tiedät, mikä on hamsteri? Se on pieni eläin. Pieni eläin, joka laittaa kaikki tänne poskiin. Niin monet ihmiset hamstrasivat vessapaperia, kun pelättiin, että se loppuu ja varmaan monella on vieläkin sitä jäljellä. Mutta hamstrasitko sinä? Hamstrasitko vessapaperia? En. Joo. Entäs käytkö sä joskus kirpputorilla? Ostatko joskus käytettyjä vai ostatko aina uutena? Mä kävin kirpputorilla. Joo. Ja meillä oli pienet esitykset ystävien kanssa ja meidän pitää ostaa vaatteita, jotka käytetään 30 vuotta sitten. Eli vanhat vaatteet. Siis me kävimme kirpputorilla ja löysimme sieltä tavaroita. Joo, okei. Eli piti ostaa vanhoja tai vanhanaikaisia vaatteita. Kyllä. Ja myös me ostimme kirpputorilta tyttärelleni luistimen. Joo. olivatko ne hyvässä kunnossa. Kyllä. Eli aika usein juuri esimerkiksi sukset tai luistimet ovat sellaiset, että niitä ei tarvitse monta kertaa, kun sitten jalka kasvaa jo, niin se on, niitä on hyvä kierrättää. En käytä kirpputori usein, mutta mä ostin joskus tavaroita verkkotorilta, eli netistä. Joo. Ja ostin myös käytetyt tavaroita. Joo. Onko ne Facebookin kirpputorit vai tori vai minkälainen? Okei, okay, joo. Tori. Joo, sieltä saattaa joskus löytää tosi hyviä ja edullisia, ihan melkein uusia, tai on siellä varmaan uusiakin tavaroita, mutta kyllä, joo. No, käytätkö sä vielä käteistä rahaa? Kyllä. Missä tilanteissa sä käytät? Kun pitää maksaa parkkipaikasta. Aha. Tai jos mä menen lähikaupan ja mun pitää ostaa, en tiedä, vain leipää. Okei, joo. Eli pikkuostokset. Pikkuostokset, kyllä. Joo, joku sellainen. Mulla ei ole normaalisti koskaan enää niin kuin käteistä rahaa. Mä kyllä varmaan ostaisin, jos mulla olisi, mutta normaalisti ei ole seteleitä. Tai onko sun mielestä raskasta käydä ostoksilla? Väsytkö sä siitä? Kyllä. Mä väsyn, kun menen kaupan tytäreni kanssa, koska hän pitää shopailusta tosi kovasti. Joo. Haluaako hän saada aina kaikenlaista sieltä? Kyllä. Ja olen väsynyt. Joo. Koko ajan. Joo. Mitä hän haluaa ja miten sä selviät siitä? Hän haluaa kokeilla paljon vaatteiden vaihtoehtoja. Eli okay, eri väriä, eri muotoja. Joo. Sä sanot, että eri värejä ja eri malleja. Eri mallisia vaatteita. Joo, okei. Okay. Ja sinä odotat ja maksat. Kyllä. Ja, joo, maksan ja autan häntä, koska pitää koko aika vaihtaa joku paita. Joo, niin, eli sä pidät henkarista kiinni ja sitten hän kokeilee niitä. Okei, joo. Ja siihen voi ehkä mennä monta tuntia aikaa. Kyllä. Joo. No sulla on vähän isompi lapsi jo, mutta pienet lapset ovat usein vähän vaikeita kaupassa, mutta onko sulla sellaisia kokemuksia, että onko tullut hankalia tilanteita kaupassa? Et miten sä selviät, jos lapsi haluaa ja sä et halua maksaa tai ostaa jotakin? Kyllä oli, kun tytäreni oli 3-vuotias. Joo. Ja hän lattialla huusi. Joo, hän huusi ja jos läpi maata, mikä oli imperfektissä. Mikä teki? Hän maata. Se voisi olla hän makasi maassa. Makasi. Mm-hmm. Joo. Makasi kaupan lattialla. Joo. Ja huusi, että hän haluaa jotain, en muista mitä. Joo, joo. Ja myös kaikki ihmiset katsovat huonosti. Joo. Katsoivat. Suomeksi sä voit sanoa, kaikki ihmiset katsoivat niin kuin pahasti tai sitten vähän vinoon. Se on vähän niin kuin näin. Eli vähän vinoon, tai sitten voi sanoa, että no ehkä pahalla silmälläkin voi sanoa. Joo, ja mun piti jaetta kaikki tavaroita kaupassa ja piti mennä pois kaupasta. Joo. Ja sitten meillä oli iso keskustelu tästä asiasta, mutta en uskonut, että hän ymmärsi jotain. Joo, mutta hän oli 3-vuotias silloin, niin sitten kun lapset kasvaa, jos he eivät... Suomeksi muuten sanotaan, oletko kuullut sellaisen kuin, millähän värillä mä nyt kirjoittaisin, kokeillaan tuossa, saada tahto läpi. Saada tahto läpi. Oletko kuullut tällaisen? En kuullut. Eli jos lapsi saa aina tahtonsa läpi, hän ei opi. Eli on varmaan joskus sellaisia lapsia, jotka vanhempi on häpeissään, että voi ei, nyt tällaista tapahtuu, ja sitten, no okei, mä ostan sulle nyt suklaata vähän tai jotakin. Ja sitten seuraavalla kerralla se on tupla paha tilanne. Niin, mutta jos lapsi ei saa tahtoansa läpi, niin sitten hän normaalisti oppii käyttäytymään kaupassa. Käytkö sä joskus kahvilassa? Kyllä. Mikä on sun suosikkikahvila? Lahdessa Oskari-kahvila. Milloin oot käynyt viimeksi? Valitettavasti se oli kauan. Se oli pitkän aikaan sitten. Syksyllä. Siitä on pitkä aika. Valitettavasti siitä on pitkä aika. Joo. En ole Oskarissa, mutta me olimme 4 päivää sitten kahvilassa Helsingissä, koska me menimme Dietrichsenmuseon. Siellä oli Van Goghin taiden esitykset. Ja sen jälkeen kävimme kahvilassa. Okei. Ai, te olitte taidenäyttelyssä. Kyllä. Joo. Oliko hieno? Oli hieno, mutta Van Gogh ei ole mun paras taiteilija. Okei. Mutta siellä oli yksi kuva... Salvador Dali ja Picasso, ja myös oli paljon Mayan kulttuurin veistoksia. Onko Picasso tai sitten Salvador Dali, onko ne sun suosikkeja? No, pidän enemmän. Joo, ja Maya-kulttuurin veistoksia. Joo. Millaisia ne olivat? Pidän tästä. Joo. Mulla on mun isä ja äiti ovat olleet Perussa joskus 1 kuukauden paljon aikaa sitten. Mun isän ystävä oli siellä töissä ja mulla on tuolla alakerrassa semmoinen Maijojen kalenteri. Se on aika iso, se on koko seinän täynnä ja se on sellainen käsityö, mutta se on tosi hieno. Joo, mä tykkään myös siitä tyylistä. Tosi hyvä, koska uskomatonta, että paljon vuotta sitten ihmiset voivat tehdä niin kauniita veistoksia. Joo, uskomatonta, että niin pitkän aikaa sitten. Sellaista taidetta ehkä. Joo, no tässä on sitten vähän vielä, tässä on leivonnaisia ja sitten tässä on erilaisia mausteita. Onko sulla, minkälainen maku sulla on? Ostatko sä tällaisia traditionaalisia mausteita, joita Suomesta saa, vai ostatko sä jotakin erityisiä mausteita, kun sä teet ruokaa? Ostan tavallisia mausteita ja se voi olla pipuri ja kari ja basiliikki ja yrttejä. Joo, yrttejä. Ja niin edelleen. Ei ole erikoista halua ostaa. Joo. Eli mä en osta mitään erityisiä, ei aasialaisia mausteita tai... En pidä. Onko ne liian voimakkaita sun makuun? Okei. Eli sulla on semmoinen neutraali maku mausteissa. Joo. Teetkö sä usein keittoja vai teetkö sä jotakin semmoista niin kuin kiinteää ruokaa? Tai... Mä laitan kaiken. Okei. Keitän ja lihan. Ei ole mitään erityistä dieettiä. Ei. Joo, okei. No niin, entäs sitten jälkiruot? Onko teidän perheessä aina joku kakku tai leivos tai joku jälkiruokana? Ei ole aina, mutta me pidämme erityisesti tyttäreni. Hän voi syödä kakkua ja leivoksia joka päivä. Okei. Ja joskus hän avaa keittiön kauppa ja kysyy, miksi meillä ei ole mitään. Joo, no leivotko sä tai leipoako hän mielellään? Joskus me ostimme, joskus mä leivän. Ja nyt... kun koulussa on alkanut kotitalouden tunteja, tyttäreni myös laita leivoksia tai joskus pieni kakkoja. Joo, se on ihan kiva vaihe. Mä muistan myöskin. Mulla lapset silloin leipoivat aika usein, kun oli koulussa. Sanovatko he... kotitaloutta pitäisi lukea tuossa. Sanovatko he kotsa tai köksä? Köksä, joo. Okei. Sana, köksä. Joo. Se, no, se jostakin, jos jotkut lapset sanoo kotsa, kotitalous, tai sitten se on köksä. Meillä on köksän tunti huomenna, taikka meillä on köksän läksy. Minusta on tosi hyvä tunti, koska se on helpottaa muun elämää. Joo, kyllä. Se on. Ja totta kai se on tärkeää, että lapset oppii sitten myöskin itse tekee. Joo. No, aina joskus on tällaisia hulluja päiviä tai sitten Black Friday tai sitten on aika usein, kun on joulua. Joulun aikaan on suuri myynti, niin sitten joulun jälkeen tulee alennusmyynnit, niin tuletko sä hulluksi, kun on alennusmyynnit? Menetkö sekaisin? No, en ole hullu. No, mutta kun... Kun joka ihminen pitää alennuksista, myös minä pidän, mutta en mennä kaupan, kun kaupassa on alennuksien ensimmäinen päivä, koska en pidä, kun yhdessä tilassa tosi paljon ihmisiä. En tykkää ruuhkasta. Kyllä, erityisesti koronaviruksen tilanteessa. Joo. En mene ensimmäisenä alennuspäivänä. Joo. Mutta pidän kyllä, miksi ei. Joo, ja sä sanoit, että niin kuin kuten kaikki ihmiset, niin kuin kaikki ihmiset, myös minä pidän alennuksista. Joo. No, nykyään alennuksia on aika paljon internetin kautta, että ei tarvitse fyysisesti mennä kauppoihin, niin miten sä reagoit esimerkiksi, en tiedä käytätkö sä Facebookia tai käytätkö jotakin, niin siellä algoritmit löytää sinut aika hyvin, niin onko sulla tapana, että sä klikkaat jotakin ja sitten sä huomaat, että oho, mä ostin sen? En käynyt somea, joo. mutta kyllä käytän nettisivustoja, nettisivut ja sieltä voin löytää tavaroita, jotka ovat alennuksessa. Alennuksessa, joo. Ja kyllä voin katsoa selviäksi, vai voisinko sanoa, voin tarkistaa tätä tavaraa. Joo, sä voit ehkä niin kuin, voin ehkä tutkia. Joo, tutkia, kyllä, hyvä verran. Joo, tutkia tavaraa ja hintaa. Joo. Ja jos joskus mulla oli ajatuksia, että mä haluan ostaa tätä, siis hyvä, jos hyvä tarjous, joo. Mä voin ostaa. Mihinkäs mä ton laittaisin? Laitetaan se tuohon vähän pienemmällä. Eli jos mulla on ajatuksia, taikka jos on hyvä tarjous, niin ajatuksia ostaa. Tai on hyvä tarjous, mä ostan. Hyvä. Haluaisin kysyä, kirjoitit en hullaannu. Mikä verbi? Hullaantua. Se on niin kuin, se on sama kuin tulla hulluksi. Eli sillä on niin kuin oma verbi, jota voi kyllä ihan hyvin käyttää, jos esimerkiksi rakastuu tosi sillä tavalla, puhutaan, että sokeasti, niin voi sanoa, että mä hullaannun vaikka tähän ihmiseen, tai sitten se voi olla usein joku sellainen, että menee ihan pääsekaisin jostakin asiasta. Se voi olla ihminen, se voi olla tavara, se voi olla työ, se voi olla joku ihana paikka tai jotakin muuta. No täällä on, hän on varmasti shoppaillut ja on hyvin tyytyväinen. Tässä on ehkä alennusmyynti siellä ja sitten ehkä hän menee tuonne kafeteriaan sen jälkeen. No, mitäs tämä kuva kertoo sulle? Kuva kertoo ostoksista netistä. Joo. Netin kautta. Se helpottaa myös elämää meidän elämänne. Ja no, se on hyvä tapa. Joo. Se on toisaalta se on hyvä ja se on varmaan nyt tosi paljon yleistynyt. Tuntuu siltä, että kaikki on siirtynyt verkkoon, mutta mikä etu on, jos sä menet, puhutaan, että tuossa on niin kuin nettikauppa ja sitten on kivijalkakauppa, on se, niin kuin se semmoinen, että sä menet fyysisesti sinne kauppaan, niin mitä hyviä ja huonoja puolia on internetkaupassa ja sitten kivijalkakaupassa? No, Mä ilman puolelta nettikauppa on paras variantti, koska emme käytä sähköä. En tiedä, mitä käytetään kaupassa. Työvoimaa, lisätyövoimaa. Mutta siinä on varmaan kaksi puolta. On juuri tämä, että se varmasti säästää toisaalta, että ihmiset ei mene fyysisesti sinne kauppaan. Mutta sitten me voidaan tilata tavaroita tosi kaukaa ja sitten varmaan kuljetuskustannukset on sitten, että mikä se ekologisuus siinä on, että siinä on varmasti plussat ja miinukset ja ei ole helppo laskea sitä, että mikä se on se ero siinä, mutta joo, ainakin auton bensat säästyvät, ei tarvitse ajaa sinne kauppaan. No joo, kuljetus. Joo. Sitten tietysti on paljon sellaisia tavaroita, mitä ei saa esimerkiksi täältä kotipaikkakunnalta, niin sitten voi tilata. Ja se ei sopi, jos me haluan ostaa vaateita, koska me pidän kokeilla. Joo, koska mä haluan sovittaa. Joo, vaatteet on usein se, että siinä että vaikka ensin ajattelee, että säästää, mutta sitten mulla ainakin monta kertaa on käynyt niin, että sitten kun mä olen tilannut netin kautta, niin sitten se ei ole ollutkaan sopiva ja oikeasti en ole säästänyt. Joo. Ja kengät. Kengät myös, joo, kyllä. Mutta se on aika helppoa maksamista ja mä ajattelen, että no tietysti on myöskin toi internetissä maksaminen voi olla turvatonta joskus. Sä laitat sinne sun pankkitunnukset, mutta sitten taas toisaalta se on turvallista, koska sun ei tarvitse fyysisesti mennä mihinkään. Ja mä ajattelen, että mun mielestä on tosi kiva ostaa ruokaa verkon välityksellä, koska silloin mä pystyn samalla suunnittelemaan koko viikon ja en osta mitään turhia ruokatarvikkeita. Jos joku on jonossa tosi lähellä sua ja nyt koronan takia se on vähän ehkä epämiellyttävää, niin onko sulla jotakin, että mitä sä sanot? Miten sä saisit kohteliaasti sanottua hänelle, että hei, nyt sä olet liian lähellä mua? No minä voin kysyä, minä voin sanoa, anteeksi, muistatko turvavälistä? Voisitko, miten voin sanoa, jos minä haluan, että ihminen mennä pois? Okei, joo. Voisitko mennä vähän kauemmas? Mennä kauemmas. Selvä. Mä kirjoitin tuohon tuon verbin pysyä, eli voisitko pysyä vähän kauempana. Mutta toi mennä on voimakkaampi, eli se tarkoittaa, että hän niin kun menee fyysisesti oikeasti kauemmas, mutta jos voisitko pysyä vähän kauempana, niin sitten hän saa seisoa siinä omalla paikallaan, mutta ei tule enää lähemmäksi sinua, että molemmat on ihan hyviä. Joo. Onko se kohteellisesti? Joo. Mä ajattelen, että tämä sun ensimmäinen on ehkä kaikista kohteliain. Reissu, onko se sama kuin matka? Joo. Tavallinen kauppareissu. Joo, eli tavallinen kauppamatka. Mutta tämä tarkoittaa sitä, että sä niin kun menet ja tulet takaisin. Se on vähän sama kuin käydä kaupassa. Okei. Kerro. Mun kauppareissuni tavallisesti tapahtuu viikonloppuna. Minä pääsen kaupan autolla ja usein ajamme perheeni kanssa. Ja mulla on, kerron jo, tosi iso ruoan lista. Ja, mutta joka kerta me unohdan jotain ostaa. Ja valitettavasti ostan lisää tavaroita. Se on mun ongelmani. Mutta mä pidän tästä päivästä, koska mä pidän, kun mun jääkaapissani ja keittiön laatikoissa on paljon ruokaa, erilaisia ruokia, ja voin laittaa ruokaa. Kaikki, mitä haluaisin tänään syödä. Joo, eli mitä, sä voit sanoa, että mitä mieleen tulee. Mä voin laittaa, mitä mun mieleen tulee. Nyt sä näet, eikö vaan? Joo, eli mun kauppareissuni tavallisesti tapahtuu viikonloppuna. Ja toi reissu on se, että miten sä teet kauppareissut. Mä teen yleensä autolla, mä menen sinne paikan päälle autolla ja ostan enemmän siellä. Ja sulla on pitkä kauppalista. Ja joka kerta sä unohdat ostaa jotakin ja sitten sä ostat jotakin ylimääräistä. Sen nimi on heräteostos. Eli sä näet, sä bongaat siellä kaupassa jotakin ja nyt mä haluan tämän. Se ei ollut sun kauppalistalla. Niin sä ostat jotakin, jonkun mä teen heräteostoksia. Eli mä voisin kysyä sulta, teetkö sä usein heräteostoksia? Joo, sä teet. Joo, mä teen. Ja mä pidän ostospäivästä. Ja mä tykkään, kun mun jääkaapissa ja keittiön laatikoissa on paljon erilaisia ruokia. Voin laittaa mitä tahansa. Mä voin laittaa mitä tahansa tai mitä mun mieleen tulee. Joo. Sitten niin toinen sana, hävikki. Onko sulla paljon hävikkiä, ruokahävikkiä? No joskus on, mutta mä yritän laittaa ruoka niin, että ei ole paljon hävikkiä. Ettei tule paljon hävikkiä. Joo, ei tarvitse laittaa roskiin ruokaa. Se on, onko sulla sellainen kotikasvatus? Mä ajattelen, että mulla ainakin lapsena äiti ja mummo sanoi aina, että täytyy aina syödä lautanen tyhjäksi ja mitään ruokaa ei saa laittaa roskiin. Onks sulla se, tuleeko sulle tosi paha olo, jos täytyy laittaa ruokaa joskus pois? No kyllä, koska jos mä laitan ruokaa ja mä annoin koko henki, voitko sanoa? Laitan siihen koko sieluni. Sieluni, joo. Ja kyllä mä haluan, että perheeni jäsenet syövät kokonaan. Syövät kaikki, joo. Kyllä, joo. Niin mäkin ajattelen, että se on oikeasti sellainen, että tiedämme, että Suomessa hirveän paljon ruokaa laitetaan roskiin, niin siinä meillä on, kannattaa miettiä tarkasti juurikin se, että sitten se kaikki ruoka tulisi syötyä eikä tarvitsisi laittaa pois. No sitten täällä on vielä tää on viimeinen kysymys sulle, niin tuossa on mistä ja miten sä teet sun ostokset. Tuossa on muutamia tuollaisia ideakysymyksiä, niin voisitko kertoa vähän? Ja mä toivoisin, että sun ei siis tarvitse näitä kaikkia, vaan valitse yksi tai ehkä kaksi, mutta kerro myös miksi. Aha, okay. No, mä tein ostokseni verkkokaupasta ja kivijalkakaupasta. Eli kivijalkakaupasta ostan vaatteita ja ruokaa. Ja verkkokaupasta erilaiset tekniikat ja en muista nyt mitä vielä. Ja tavallisesti mä maksan kortilla, mutta jos on pieni ostos, voin maksaa käteisellä. Joo, maksan kortilla. Ja jos me ajamme ison kaupan autolla, siis me teemme ostoksia mieheni kanssa, puolison kanssa. Ja meillä on melkein aina on kauppalista ja mä pidän luomusta tavaraa, mutta joskus hinta on tosi kallis ja siis mä voin valita jotain halvempi. Joo. Ja no, kyllä ensimmäinen asia mulle se on laatu ja toinen asia hinta. No, minusta. Joo, ja sitten se aika usein puhutaan suomeksi, että se maksaa itsensä takaisin ajan kanssa. Joo. Ja mä pidän isosta kauppakeskuksesta, koska voin ostaa heti kaiken. Samalla kertaa kaiken. Voin ostaa samalla kertaa kaiken tai heti kaiken, mutta toi samalla kertaa sopii hyvin. Tai mä sanoisin ainakin niin. Ja sitten... Ja mulle ei ole väliä, onko se suomalainen tuote tai tavara tai ei. Onko se kotimainen vai ulkomainen tuote? Onko se suomalainen vai onko se ulkomainen tuote? Eli se voi olla laadukas, se voi olla mistä vaan, mutta sä kerroit aika hyvin sun kriteerit, että minkälaiset sun... Mä kirjoitan tähän vielä yhden hyvän sanan, eli sä kerroit vähän sun kulutustottumuksista. Kulutustottumuksista. Mitä tämä tarkoittaa? Mitä tarkoittaa tottumus? Se on niin kuin tapa, eli niistä ei traditioita, miten sulla on tapana. Tottumus. No, en tiedä, ei ole perheen tapa. en voi sanoa. Että jos pitää ostaa, no esimerkiksi ruoka, me menemme joka viikko tai kyllä, joo. Tai joka päivä, jos tarvitsee maito tai leipää. Joo, ja siis oikeasti kaikki, mitä sä kerroit, niin sä kerroit tänään sun kulutustottumuksista ja sun perheen kulutustottumuksista, mutta jos tämä sana on uusi, niin se on hyvä ottaa käyttöön, koska tämä on sellainen, että sulle voi soittaa esimerkiksi joku Gallup-kyselijä ja kysyä, että hei, mä haluaisin tehdä haastattelun sun kulutustottumuksista. Selvä nyt, joo. Siis mä voin kertoa Joo, niin sitten sä kerrot nämä kaikki asiat, mistä me tänään ollaan puhuttu. Selvä. Nyt selvä. Hyvä, hienoa. Kiitos Iina, kun olet mukana puhumassa, ja kiitos Katjalle kuuntelusta, ja siellä varmasti sitten myöhemmin katsoo moni muukin video. Toivottavasti tuli pari uutta sanaa. Tuliko? Kyllä. Hyvä, hienoa. No niin, oikein mukavaa loppuviikkoa. Niin. Kiitos opetuksesta. Moi moi. Kiitos, moi moi.